Minun nimi on Ilkka Ämmälä ja minulla on nyt ilo ja kunnia julkistaa vuoden 2017 metsäasiantuntija. Ja hänen nimensä on Jyrki Piiroinen. Tuletko Jyrki tänne puhujakorokkeelle? Tämänvuotinen palkinnon saaja poikkeaa kyllä jonkin verran aikaisemmista vuosista, että tätä palkintoa on kyllä jaettu monia vuosia. Ja yleensä palkinnon saajalla on ollut jo monikymmenvuotinen metsämiesura takanaan. Tässä tapauksessa se on pikemminkin päinvastoin, että se kohtava metsämiesura on vielä vähän enempi edessäpäin, mutta luen nyt tästä raskaissa tammikehyksissä olevasta kunniakirjasta valintaperusteet. Jyrki Piiroinen, vuoden metsäasiantuntija, on omalla toiminnallaan edistänyt merkittävästi metsäalaopiskelijoiden ja työelämässä olevien metsäasiantuntijoiden yhteistoimintaa ja verkottumista. Jyrki on ollut voimakkaasti mukana tuomassa metoa esille metsäalaopiskelijoille ja esimerkillään kannustanut hyvin tuloksin opiskelijoita mukaan meton toimintaan. Lisäksi Jyrki on antanut merkittävän panoksensa yhteisten asioidemme edistämiseen, muun muassa Meton alueyhdistyksen, Metsäalan opiskelijoiden liiton ja STTK:n opiskelijoiden toiminnassa ja ollut ennakkoluulottomalla asenteella ideoimassa ja järjestämässä useita metsäalan tapahtumia, joista osa on nyt tämänkin messutapahtuman osana. Että sydämellisesti ja lämpimät kiitokset vielä Jyrkille ja luovutamme tässä sinulle puheenvuoron, jos haluat pitää vaikka semmoisen pitkän ja koukeroisen kiitospuheen. Joo, kiitos oikein paljon. Tuli kyllä, sanotaan, että hyvin suurena yllätyksenä ja sanotaanko näin alaa viitaten puun takaa. Tosiaan yleensähän itsekin olen sitä mieltä, että tällaiset palkinnot jaetaan henkilöille, joilla on pitkä ja vankka kokemus metsäalalta. Mutta toivon, että tämä on myös sen inspiraatio nuorille, että kun Suomessa on niin hyvää työtä tehty vuosikymmenten ajan, niin se ruokkii myös ihmisiä jatkamaan tätä samaa rataa ihan sitä niin sanotusti siemenestä lähtien. Kiitos.